On tuon kyllä lihainen. Pitäisi käyttää pesussa. Ja sitten tuossa luiskassa on kyllä hyvät jäät. Lähdetään vähän hiekottaa varmaan nyt, ettei sinä kukaan kahdu. Hiekotus jotka on aika paljon, ettei nyt täällä minun pitää jotain muuta. Tuohan tuossa näin sitten tämä. Tästä kävellään aina taloon ja talosta pois. Liukkoilta näyttää. No terve, terve. Pitkästä aikaa täällä. Minäkin näytän naamaani. Parta kasvaa ja voi hyvin. Ja niin kai minäkin. Mutta on ollut vähän kiireitä nyt tässä, että ei ole ehtinyt oikein tekemään videoita tänne YouTubeen. Ja huomenna maanantai ja kiireitä taas. Tai siis töitä lähinnä, niin ei näissä kummempia kiireitä ole, mutta ihan semmoisia tärkeitä asioita. Ja tätä haltiahan minä taas olen kävelyttämässä. Iltapäivän lenkki täällä tutuissa maisemissa ja tuttuja toimia taas. Eli täällä Mäntymetsikössä harjuilla, Kirkkomäen harjuilla. Täällä on aika jäiset nämä polut, että tässä saa olla kyllä tämmöiset liukuesteet kengissä ihan kunnolliset, ettei täällä liukastele. Juuri tässä kohti ne on vähän pehmentynyt tämä, ettei ole enää liukkaat, mutta toisin paikoin kyllä kun on ihan reilut jäät. Mutta näistä aikuistupettajista on ollut juttua siinä. Minäkin taidan olla sellainen aikuistupettaja, tai ainakin aikuinen. Aha, lasit meidän alvinossa. Niin, kaksi teholasit täytyy olla. Ainakin tällaisella aikuisella kuin minä. Kuin monilla muullakin. Mutta aikuistupettajat. Eli ei nyt mitenkään kovin rajattu ryhmä siinä, että kuitenkin tarkoittaa tämmöisiä suomalaisia henkilöitä, miehiä, naisia, jotka ovat aloittaneet tässä YouTubessa sitten vasta aikuisella iällä. Ei ole mitään semmoista teinivideota tullut tänne tehty. Tai teiniajan videota tullut tänne tehty. Onneksi. Joo. Mutta meitä on moneksi meitä aikuisiakin täällä ja lisää kaivataan oikeastaan tänne tekijöitä. Eli tervetuloa kaikki aikuiset matkailijat tänne ihan rohkeasti kuvaamaan omaa elämäämme, omaa elämäänne taikka harrastusta taikka jotain, mitä nyt mieleen sattuu tulemaan. Tarinan kerrontakin on ihan hyvä juttu siinä. Jos teillä on hyviä juttuja kerrottavana, niin täällähän niitä löytyy yleisöä sitten ihan hyvin. Ja tänne YouTubehän pääsee kuitenkin kirjautumaan, jos on Gmail-tili. Ja sitten vain kuvaamaan kännykällä kuvia ja videoita ja näin edelleen. Ja siitä se lähtee. Helppoa kuin heinänteko. Se heinänteko on aika helppoa. Ja kyllä joskus ollut siellä semmoisessa hommassa. Olin joskus nuorina miehenä vävyntekeleenä yhdessä maatalossa. Ja siellä oli sitten tämmöinen heinäntekoaikakin. Ja piti olla seivästämässä heiniä. Tai seipäille nostamassa heiniä. Kyllä se nyt sujuu siinä. Ei se niin vaikeeta ole. No miten näitä aikuistupettajia tältä YouTubesta sitten löytää? Se on kyllä ihan simppeli, kun laittaa tuonne hakukenttään. Eli se YouTube-hakukenttään sitten sanan aikuistupettajat tai aikuistupettaja. Ja painaa enteriä, niin sieltä tulee lista. Helppohan se. Ja jos ei sitten arvaa tai uskalla ja heti itse ruveta tuottamaan niitä videoita tänne, niin voihan täällä vain aluksi ainakin vain hakea ja katsoa näitä muita tubettajia, mitä täällä tehdään, ja sitten kommentoida ja keskustella niistä aiheista, mitä sillä videoillaan esittävät sitten. Ja tietenkin voi käydä tykkäilemässäkin sitten näitä meikäläisenkin esityksiä täällä, tai videoita, niitä on monenlaisia. No. Mulla on aika paljon täällä videoita, jotka käsittelee just tämmöistä vegaanista ruokavalioa, taikka kokkausta ja tällaista, mutta on täällä muutakin sitten, että en mä ole pelkästään vegaani, mä oon ihan tämmönen keski-ikäinen mies, mitä mulla nyt on sitten mieleen tuleekaan tänne laittaa niitä juttuja. Ja erityisesti minä toivon, että oma ikäluokkani löytäisi enemmän tänne YouTubeen ja tuottamaan sitä sisältöään tänne siinä. Juuri te, jotka seuraatte vaikka entisten nuorten sävellahjaa tuolla radion puolella. Siellähän kuuluu kaikenlaisia tarinoita sieltä 70-luvun teineiltä.
Et ei niitä rinoita, mitä siellä on ja minkälaisissa paikoissa käytiin ja minkälaista musiikkia kuunneltiin ja minkälaisissa diskoissa ja tansseissa ja tapahtumissa käytiinkään silloin. Minkälainen oli aika silloin? Oliko se parempi? No ei kai sentään. Olihan silloin kaiken näköistä muutakin ja nyt on kyllä minun mielestä parempi, vaikka itse olenkin vanhempi. Aha, no nyt on kävelty tässä jo. Alinkos täällä nyt vaihe tuo kertoisi näytä mitään. Ei mitään. Pimiäksi meni. Tökätämme. No niin, nyt tähän se tuli. Melkein kilometri. Ei ole kovin pitkiä nämä lenkit mulla, että nytkin tulee vähän ehkä semmonen 3 kilometriä yhteensä. Mutta kalorajahan siinä kuluu ja on ihan tämmöistä hyvää ulkoliikuntaa. Koira meni sinne päin, mutta mä kyllä lähdetään tänne takaisin päin. Tulpa tänne alti. Niin, että keski-ikäinen. Mm-hmm. No mitä se nyt ottaa? Mä oon 60-luvun lapsi ja olen nyt tällä hetkellä 54-vuotias täältä tänä vuonna 55. On se keskellä tämmöistä vuosisataa tietenkin tämä ikä tässä. Että. Mutta ihan miten vaan. Ikä on vain luku. Ainakin minun mielestä. Ja se ei kyllä estä ainakaan täällä YouTubessa esiintymästä. Ja se tänne tekniikallekin on oikein lailla sama se, että onko nämä niin viimeistetty nämä videot. Minä katson tässä käsivaralla kännykällä näitä kävellessä, niin näitä videot, enkä muokkaa näitä juuri mitenkään. Että tämmöistä. Liukas on tuo polku tuossa, niin pitää mennä tätä ulkopuolelta sitten. Eikä ken tietää, kulkee tienon vanke tai liukastelee siellä vapaa vai umpihanke. No ei tämä mikään hanke, onko vähän pikkusen riitettä lunta täällä vaan. Muutama sentti. No niin, kiitos, että katsoit tänne saakka ja jos tykkäsit, niin painappa tuolla peukkua siinä. Peukkua ja tilaappa tämä kanava. Ja kerro kommentissa vaikka, että minkälaista tarinaa haluaisit minun täällä kertoa. Ihan tämmöistä nuoruuden tarinoita vai työelämästä jotakin vai ihan muuta arkista asiaa. On täällä hemmetin liukasta. Sen täältäkin pääsee mihinkään. Aha, koura jarruttaa. Jospa minä kerronkin vain tarinoita.